Herve taas isois, täällä oksuu satalla täällä taas. Ja mä vähän tässä esittelen mun huonetta. Täällä lentää on aika pieni, mutta ei se mitään. Täällä on tällaiset. Tuolla on tennispalloa ja muuta. Eli tämä on siis kokonaisuudessaan tällainen, jos ehditte katsoa. Ei mikään paita, niin meillä on lehmäverho on tuollainen juttu. Ja sitten minä harrastan myös kitaransuittua. Tuolla on tuollainen kitara. Ja minä olen Oksusa. Ja tässä olisi myös tällainen Goose Bumps. Mä lastoin siis kulkuvankkoja. Sitten vähän akuankkaa, jos eitte lukee tosta. Tälleen tapahtuu. Tapahtumaa on tässä. Ja se olisi taas tässä mulla.